Miksi Päivi on niin iloinen? Hän on juuri tilannut osia traktoriinsa, jonka hän on rekisteröinyt omiin koneisiini olsonparts.com-sivustolla. Koska monilla traktorimalleilla on se useita variantteja, tämä helpottaa nyt hänen tulevia ostoksiaan. Kaikki hänen ostamansa tuotteet näkyvät nyt suoraan koneen tilaushistoriassa, ja tämä tekee uudelleen ostot säännölliseen huoltoon vieläkin helpommaksi. Ja tilausvahvistuksessa näkee selvästi, mihin koneeseen osat kuuluvat. Tämä on erityisen tärkeää, kun hän tilaa osia useisiin koneisiin samanaikaisesti. Hänellä on myös toinen traktori, joten hän lisää senkin. Ensin hän ottaa kuvan koneen kilvestä. Sitten hän lataa kuvan. Hän lisää kaikki tarvittavat tiedot. Siinä se. Nyt se on ladattu omiin koneisiini ja hän voi helposti nähdä kaikki osat, jotka sopivat hänen koneeseensa. Ei ihme, että Päivi on niin iloinen. Lue lisää Omat koneet sivulta olsonparts.com.